Ready. Ja Kimmillä ei ole vieläkään tätä. Ai mitä? Ai mitä? Onhan mulla se keppi. Onko? On, mä sain sen. Mä voitti. Ota. Punaiseen. Eiku vihreäseen. Kaikki vihreäseen. Kivi vihreäseen. No minä oon siellä kun mä spekteittaan sua. Aina vihreäseen. Tuu niinku vihreäseen. Niin. Lähe pop. Ihan verinen. Arvo mitä Niko? Tää, jos lukee Winmac AR, sillä on se ihmeen pilkku. Ja arvo mitä? Sulla pysyy sininen pilkku. Oli se 2. Koittaa lähteä karkuun. Kräkki! Oota me mennään tänne. Täs! Jäi! Mä olisin just shakeannut se. Tänne minnes AR, mä tykkäs siitä. No. Mennä puskessa. Se on tuossa tässä. Asu tossa. Mä menen boksi. Jättäis. Kimi pääsetkö nyt? Excuse me. Tuolla vihreä. Joo, no nyt kyllä tuli OPA se. MK7. Let's go! Let's go mennä. Äijä lähtee heti pullaille. Mennä pusken nää eteelle. Maasi on se. Sä oot asian se. Mut sulle ei tätä pikkinyt, et sä voi olla se. Tos. 31. Täs. Kräkki. Te yritte muutenkin vetää tää 2. Viisi damagea tehnyt sinne. Mä just kuulin fallin melkein. Mä tuon ottaa. No mie kuulin sen takia, kun mie vaan pystyn liikkuu eteen ja taakse. En mitenkään, mä en pystynyt edes kääntämään näyttöä. Enkä edes päässyt lokkeriin enkä mitään. Niin vähän kiva. Enkä nyt. Minäkö tuon mua aiemmin? Ei. Ota. Kato. Tos! Ottakaa.
Joo, ottakaa. Vihreä vaan. Te olette taas vetää tää. No, ei mulla, mä vaan sanoin, että mulla ei liitä. Ei mitään muuta. Mulla on snifu jollekin, jos haluaa. Kuka haluaa multa snipun? Kimi, haluaa sitä? Kimi. No turha mun on ottaa se, kun mä pystyn vaan nouskapaan ja snipaanilla, mutta yhteen paikkaan vaan koko ajan. Oikeesti. Joo, mä en pysty kääntämään mun näyttöön. Bro! Nyt on vähän vaikeeta. Sen se ei halus tulla. Otetaan 2v2. Otetaan Ottakaa. Karkuun. Moro. Elmeri, No. miten sä oot Elitellä? Minä ja mun duo mentiin rankkeliin ja me voitettiin. No mitä se on niin hyvä pelaa? Me niinku tapetaan aina ainakin 10 ja ennen kuin me kuollaan. Auttakaa! Niin, mutta miten se on niin hyvä pelaa muka? No, se on YouTubettajana siksi. Ja se on harjoitellut pari vuotta tätä peliä. Kimi, mä alan revaa. Sä voit snippaa, niin mä... Hyvä, mä revaan Kimin. Saanko sä sen Finu? Se on revata, kun mä edes näen pihuja. Arvokka mitä? Toiko tää? Ei! Mä oon 19 HP. Ei! Pystyks mä tulla sinne? Pystyt? Häh? Joo! Spasi tänne! Näin! Ei! No vähän vaikea tulla takaperin Tää on revaamaan. vaikee! Hannes! Ei! Pastilli! Miksi aina minä?